Moikka! Vaihtelen näitä mun märkiä hiuksia, kävin vähän aikaa sitten suihkussa, en jaksa niitä kuivata, mutta ne on siis vaan märät, jos ihmettelette. Tänään kuitenkin ajattelin kuvata video, missä mä kertoisin vähän vinkkejä yläasteelle, koska mä tiedän, että mulla on tosi paljon seuraajia, mutta on ensinnäkin pyydetty tätä tosi kauan, ja toiseksi mulla on tosi paljon seuraajia, jotka on menossa nyt yläasteelle. Varmasti jo joillakin on alkanut jo koulu, mutta vaikka teillä olisi alkanut koulu, niin varmasti voitte ottaa jotain näistä vinkkeistä irti, ainakin toivottavasti. Ja sitten on myös paljon sellaisia, joilla alkaa esimerkiksi vasta ensi viikolla koulu, niin te toivottavasti saatte myös tästä jotain irti. Ja vaikka just sä et tänä vuonna aloittaisi yläastetta, niin tämä voi olla hyvä sitten tulevaisuudessa, sanotaan, että vaikka vuoden tai kahden päästä menet yläasteelle, niin nämä vinkit on edelleenkin, vaikka sadan vuodenkin päästä, niin mä kokisin, että nämä vinkit on sellaisia, mistä mä toivon, että jokainen teistä, joka on menossa yläasteelle, saisi jotain irti. Yläaste voi olla tosi jännittävä paikka, etenkin jos on ollut samalla tavalla kuin minä, mähän on siis ollut ruotsinkielisessä koulussa sekä ylä- että alaasteen. Ja erityisen jännittävää mulle teki sen, että alaasteella tosiaan koko meidän koulussa alaasteella oli pelkästään vähän päälle 60 oppilasta, eli siis se oli tosi pieni koulu, ja mä vaihdoin sit kouluun, täysin toiseen kouluun. Kun mä tuun sinne kouluun sisälle ja näen ne oppilaat, niin hyvä, että mä en pyörtynyt, koska niin kun 60 oppilasta vs. mä menen yläasteelle, ja pelkästään koko yläasteella on 500 oppilasta vähän yli, ja sitten alaasteella vielä on monta sata oppilasta. Se oli mulle aika kova shokki, ja sitten tietenkin kaikki, ainakin meillä muuttui tosi paljon silleen, että ala-asteella meillä oli tosi paljon samoja opettajia, mutta yläasteellahan meillä on avaut koko, okei, paitsi mä olin pienluokassa, niin mulla oli tosi paljon niin kuin sama opettaja sen takia, että pienluokassa. Kaikki mitkä mulla oli pienluokassa, niin mulla oli sama opettaja, mutta sitten kun mä menin niin kuin isoon luokkaan mukaan, niin silloin niin kuin vaihtui melkein joka aineessa opettajat. Kaikilla ei varmasti ole samalla tavalla, mutta meillä ainakin oli näin. Ja sitten toinen asia just se, että meillä oli ala-asteella naulakot, mihin laitettiin kaikki kamat, meillä oli pulpetit, ja sitten yläasteella meillä oli vaan pöydät, ja me saatiin kaapit, ja mä en tiedä kuinka monta kertaa yläasteella hävittänyt mun kaapin avaimen, eli mulla on vaihdettu sitä kaappia monta kertaa, koska mä oon hävittänyt sen avaimen monta kertaa. Niin sit pitää laittaa kaikki kaappeihin ja ei oo niinku mitään pulpetteja, niin se oli myös tosi iso muutos mulle. Mä tiedän, että tosi monia voi jännittää yläaste tosi paljon. Esimerkiksi mua jännitti aivan suunnattomasti yläaste. Ja yksi syy, miksi mä halusin kuvata tämän videon, että mitä vinkkejä mä antaisin teille, on se, että mä en oo todellakaan näitä kaikkia vinkkejä ottanut käyttöön. Okei, mulla ei ollut hirveesti vanhempia ihmisiä, silleen niin kuin jotain mun kavereita, jotka olis paljon vanhempia, osais sanoa, että hei, kun sä meet yläasteelle, otapa nää vinkit käyttöön. Mut nyt, jos mä uudestaan menisin yläasteelle, ottaisin erittäin näitä vinkkejä käyttöön, koska nää voi oikeesti auttaa teitä tosi paljon yläasteella. Mut nyt paljon höpötetty ihan tarpeeksi tässä alussa, joten eikä mennä katsomaan, mikä on mun ensimmäinen vinkki, kun sä menet yläasteelle. Ensimmäinen ja mun mielestä yksi ehdottomasti tärkeimmistä vinkkeistä on se, että oo oma itses. Oo alusta asti oma itses. Älä yritä esittää mitään missään vaiheessa, vaan kun sä oot oma itses, niin sä saat siitä kaikista parhaimman hyödyn irti. Koska jos sä yrittäis esittää jotain, mitä sä et oo, sit jossain vaiheessa paljastuisi, että sä et oo katolisuudessa sellainen, niin sit siitä voi oikeesti tulla tosi iso soppa, joten mä suosittelen ehdottomasti olemaan oma itteensä ihan alusta asti. Älä kiusaa, vaan oo kaikkien kaveri. Jos tapahtuisi sille, että koulussa on kiusaamista, että sä huomaat, joku kiusaa toista, niin älä mene siihen mukaan, vaan oo mieluummin sen kiusatun kaveri, tai sit me oo kokonaan pois sitä koko riidasta. Mut älä ainakaan mene mukaan kiusaamaan. Se ei ole mikään hyvä idea, sä et saa sillä mitään. Sä teet vaan hallaa itelle sille, jos sä kiusat muita, joten se ei todellakaan kannata. Oo mieluummin vaan kaikkien kaveri, koska sit sä päätet kaikista helpoimmalla ite. Kannattaa puhua jonkun vanhemman kanssa, esimerkiksi just vanhemmat, omat vanhemmat tai sitten joku vanhempi kaveri tai joku luotettava ihminen, jolla sä voisit puhua ja vähän kysyä, että mitä ne on mieltä siitä, että mitä niin kuin erilaista ala- ja yläasteella on. Etenkin jos sä oot niin kuin minä, että sä meet niin kuin pienestä koulusta isompaa kouluun ja vaihdat koulua, niin on hyvä puhua ja kysyä, että mitä vinkkejä ne sulle vois antaa, ettei se tuu tavallaan sellaisen hirveänä shokkina, niin kuin se tuli mulle yläasteella. Mä olin ihan silleen what, kun se oli niin erilaista kuin mitä se oli ala-asteella. Kannattaa alusta asti yrittää tutustua ihmisiin, etenkin omiin luokkalaisiin, niin se on paljon helpompi, koska jos sä saat heti alusta asti kavereita, niin se on paljon helpompi myös mennä kouluun, etkä sä oo yksin. Eli jos sä vaan uskallat ja haluat, niin mä oikeesti suosittelen, että sä tutustut niin kuin muihin ihmisiin. Eikä tarvi olla pelkästään luokkalaiset, voit sä tutustua vaikka koko koulun ihmisiin, jos sä haluat silleen väliin, mutta siis etenkin luokkalaiset just sen takia, että sulla olisi itse paljon helpompi mennä kouluun, jos sulla on kavereita siellä. Jos sulla on ihan alusta asti tai jossain vaiheessa yläaste tai lukuvuotta. Noin. Niin jos sulla on jotain kysyttävää, niin kannattaa kysyä sun opettajalta tai joltain sun opettajalta, koska se osaa varmasti vastata sulle sun kysymyksiin. Et aina jos miettii jotain, niin ei kannata jäädä niin kuin miettimään sitä omassa päässä ja vatvoa niitä asioita, vaan kannattaa kysyä niistä heti, niin sit saat selvyyden ja sit se ei jää häiritse sua.
Vaikka varmasti joku teistä on myös kuullut, niin kuin varmaan suurin osa kuullut, että kauhutarinoita yläasteella, just sitä, että yläasteella kiusataan hirveästi, niin joo, se on osittain totta, mutta se ei tarkoita, että just sun koulussa kiusattaisi sitä, että kaikkia kiusattaisi sitä, että joka koulussa kiusataan. Se ei todellakaan ole niin. Yleensä vaan kuullaan hirveästi kauhutarinoita, mitkä ei pidä paikkaansa. Mäkin kuulin tosi paljon kauhutarinoita yläasteelta ja puoletkaan niistä ei pitänyt paikkansa. Vaikka just esimerkiksi mua on kiusattu yläasteella, niin se ei tarkoita, että just sua kiusataan, koska mä esimerkiksi henkilökohtaisesti, kun mä oon kysynyt mun kavereita, niin suurin osa niistä on just sanonut, että niiden elämänsä parasta aikaa oli olla yläasteella, joten sitä ei kannata pelätä sillä alusta asti, vaan kannattaa vain just yrittää tutustua ihmisiin ja saada kavereita. 7. asti kannattaa alkaa panostaa kouluun, niin sit sulla on paremmat todennäköisyydet saada sitten hyvä keskiarvo 9:llä. Ja oikeasti tää kannattaa. Monet on silleen, että joo, rupee panostamaan sitten 9:llä, mutta se ei kannata. Mä oikein suosittelen ihan 7. asti alkaa panostaa, koska sit sulla on 3 vuotta aikaa koko ajan parantaa sun numeroita. Joten mä suosittelen todella lämpimästi, että rupee panostaa jo 7. asti. Oikeesti. Tai siis 7. asti. Monet on varmasti myös kuullut sitä, että kaikista vaikein luokka tai raskain luokka on 8-luokka, että 9:llä käydään vaan samoja asioita läpi, mitä käytiin 7:lla läpi. Tää on tosi henkilökohtaista, että kuka kokee minkäkin luokan vaikeimmaksi. Mulle itse henkilökohtaisesti 9 oli kaikista vaikea. Mä en koe, että me oltais menty hirveästi asioita läpi, mitä käytiin 7:lla. Et mun mielestä kyllä 9 oli niinku silleen oppimisen kannalta kaikista vaikein. Mut se on tosiaan tosi henkilökohtaista, että mikä luokka on kenenkin mielestä vaikein. Mut se ei täällä mene tavallaan sillä olettamuksella, että okei, joo, hei, 8 on nyt vaikein, koska mä oon kuullut näin, että 9:llä käydään vaan samoja asioita läpi kuin 7:lla. Toki kouluissakin se vähän vaihtelee, että niin kuin mitä käydään läpi missäkin järjestyksessä. Mut silti, niin ei kannata tosiaan mennä millään oletuksella, että joku luokka on vaikein, vaan se menee sitten omalla painolla. Ja voi olla, että kaikki luokat on sulle tosi vaikeita, tai voi olla, että kaikki luokat on sulle tosi helppoja. Et voi olla, tai siis on monia, joilla ei ole silleen, että joku tietty luokka on niin kuin ollut yläasteella vaikein, vaan että kaikki on ollut silleen suht helppoja esimerkiksi. Mutta sitten tässä on just paljon ihmisiä, joilla esimerkiksi 8-luokka on ollut kaikista raskain, niin mulla taas esimerkiksi 9-luokka. Että se on tosi henkilökohtaista, että kuka kokee minkäkin luokan vaikeimmaksi ja raskaimmaksi. Kannattaa aina pitää lyykynä ja kumia mukana ainakin, koska oikeasti mä voin sanoa, että ensinnäkin niitä hävitetään 1 000 000 varmaan. Mä oon hävittänyt mun kouluaikoina tai yläasteaikana varmaan 1 000 000 kumia kynää. Mutta mä suosittelen, että aina tärkeimmät asiat, mitä sun kannattaa joka luokkaan ja ylipäätään koulun alusta asti ottaa mukaan, on kynä ja kumi. Koska esimerkiksi alussa ei varmasti, tai jos sä saat jotain kirjoja, vaikka sun ei tarvitse lainata keneltä kynää, vaan sulla on oma kynä ja kumi mukana, sit sä voit kirjoittaa sun nimen sinne ynnä muuta. Ja vaikka te ette saisi heti kirjoja, niin jos tulee jotain vaikka, että vaikka olisi 7:lla silleen, että kertokaa mitä te haluatte, että se tulisi isona, niin se on paljon helpompaa kuin oma kynä ja kumi mukana, jota mä oikein suosittelen. Ja sitten totta joka tunnille mukaan mä suosittelen lämpimästi, koska se on paljon helpompaa itselle, jos sulla on aina kynä ja kumi mukana. Tässä oli nämä vinkit, mitkä mulle tuli mieleen, että mä itse esimerkiksi olisin halunnut kuulla, kun mä siirryin yläasteelle. Kerro muuten, onko sulla alkanut koulu, mille luokalle sä menit. Ja kerro myös, että uskot sä, että näistä vinkistä oli jotain hyötyä sulle, mä ainakin toivon niin. Kiitos super paljon, että sä katsoit tämän videon. Muistakaa tilata mun kanava, muistakaa tykätkää tästä videosta, jos tykkäsitte. Muistakaa, että olette ihan niin rakkaita, mä rakastan teitä kaikkia. Mä nähdään mun ensi videossa ja tsemppii kaikille koulutielle. Moi moi!